No niin, oikein hyvää sapattia kaikille, tällaista talvista, varsin jäätävän tuntuista sapattia toivotamme. Tänäänkin oli mittari siinä 30 nurkilla, kun ensimmäisen kerran katsoin mittareihin. Mutta siitä huolimatta me olemme täällä tänään, täällä Taivaan Isän kasvojen edessä Adventtikirkossa. Ja meillä on Helsingistä lähtien, Helsingistä asti tullut vierailija, pastori Jatti Helminen. Tervetuloa. Tuntuu jotenkin aika kovalta suoritukselta lähteä Helsingistä tänne tällaisella kelillä. Ei niin pahaa, koska mä tulin vasta vaan Vantaalta, niin siellä on vähän lyhyempi matka. Vähän lyhyempi. Muutama kilometri siitä. Tulit Vantaalta, okei. Okay. No, se vähän pikkasen helpottaa tilannetta. Ja kuitenkin meitä on tänä sapattina enemmän kuin 2 tai 3 täällä. Ja kaiken lisäksi me saamme myöskin siunata heitä, jotka netin välityksellä tulevat tätä jossain vaiheessa kuuntelemaan ja katselemaan, niin myöskin toivotamme sinne kaikille siunausta. Ja on hienoa, että Ina ja Romanin perhekin sieltä Kaskesista tuli tänään, on lapset mukana. Kaikki saamme tänään varmasti Taivaan Isältä siunauksia ja sitä ruokaa, jota meillä on tänään varattu. Ja me aloitamme yhdessä laulun, tämmöisen kiitoslaulun, tämmöisen Jumalan valtasuuruudesta, 115, numero 115, pyhä, pyhä, pyhä. Voimme laulaa tämän seisaltaan. Pyhä, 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 suuri Jumalamme, aamu tullen sinullemme tuomme kiitoksen. Pyhä, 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 armon antajamme, laupias Herra, kolmi. Vaikka silmä syntisen ei näe kunnias. Pyhä olet yksin, vertaistas ei toista, rakkaus voima kaikki valtias. Pyhä, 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 kiitos laulu suuri, aiku halki taivaan ja merten äärien. Pyhä, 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 armon vahva muuri, oi Jumalamme kolmiyhteinen. Rakas taivaallinen Isä, sinun armoosi ja rakkauteesi luottaen, me jätämme nyt tässä hetkessä tämän tilaisuuden ja kaiken sen, mitä tänään tullaan täällä puhumaan, sinun pyhän henkesi johtoon. Jeesuksen nimessä. Aamen. Mun piti tulla tänne jo Kauhajoelle, tuossa joku toinen aikaisempi oli sovittu päivä, mutta silloin sitten tuli joku este ja nyt kyllä oli mahtavaa, kun sai lähteä tänne ajelemaan aamutuimaan. Ja sen verran aikaisin jo heräsinkin, niin
Minä ajattelin, että sitten kun herää sinne, niin minä lähden, mitä minä siellä enää odottelemaan. Sitten mä olin vähän ajoissa tässä, mutta se oli meni oikein mukavasti, eikä ollut kiirettä ollenkaan. Joskus on kiva, kun ei ole kiire. Oletteko ajatellut sitä, että ainakin siellä pääkaupunkiseudulla tuntuu välillä, että on vähän liian kiireinen vauhti ihmisillä ja siitä sitten tulee kaikenlaista stressiä yhdelle sun toiselle. Ja tänään tässä minä astun esiin tutkistelussa ja mitä se Jumala haluaa meille tänään puhua, niin me voidaan nyt sitten näitä kysymyksiä yhdessä pohtia ja katsoa, että millä tavalla meitä tässä keskustelussa ohjataan. Mutta ennen kuin mä nyt tästä sen pidemmälle menen, niin mä annan tässä tämmöisen pienen opetuksen, lyhyen vinkin siitä, että millä tavalla voitte, jos haluatte, niin pitää näitä sapattikouluja myöskin sillä tavalla, että jos teillä on vaikka kotona ryhmä tai teillä on vaikka kotipiiri tai teillä on vaikka tässä vähän enemmän väkeä, niin haluatte mennä vaikka kahteen ryhmään, niin tämmöinen pienryhmämäinen sapattisolumalli, niin mä oon tätä nyt opettanut seurakunnissa. Sen englanninkielinen sana on Sabbath School for Life, eli sapattikoulu elämää varten. Se on ihan tää perinteinen sapattikoulu, mutta se idea ja ajatus siinä sapattisolumallissa on, mitä mä oon antanut tälle, on se, että mä oon tämmöisen käyntikortin siitä tehnyt. Mulla on näitä useampi tässä mukana, että varmaan ehkä just suurin piirtein jokaiselle perheelle riittää kyllä. Joo, riittää kaikille. Niin on tässä näitä. Ja tässä ajattelussa on se, että sapattikoulu on itse asiassa yksi meidän tärkeimpiä hetkiä tässä Jumalan palveluksessa. Tämä on meidän Adventtikirkossa ollut ehkä niin kuin semmoinen moni sano, joka tulee muista seurasta, että tämä oli niin kuin mulle yllätys. Että tämmöinen Raamatun tutkistelu, että tämähän sai osallistua ja kertoo ajatuksia, kuulla toisten mielipiteitä ja ne yllättyy, että tämmöisiä on. Ja vielä tästä askel eteenpäin on se, miten muualla päin maailmaa Adventtikirkoissa pidetään, niin aina kokoonnutaan pienryhmissä. Suomi on oikeastaan ainoa paikka, missä on tämmöinen vähän niin kuin isompi ryhmä. Yleensä aina on niin kuin pari-kolme ryhmää, että semmoinen sopivan pieni ryhmä. Ja tässä sapattisolumallissa on, aloitetaan yleensä aina rukouksella ja siinä kysytään, että kenen puolesta voimme rukoilla. Eli siinä heti alussa huomioidaan kaikki rukousaiheet siinä sapattikouluryhmässä. Huomioidaan ne ihmiset ja hädät ja kaikki muut, mitä te tiedetään, ja saman tien rukoillaan niiden puolesta. Sitten kun on rukoiltu, niin sitten on toinen kysymys tässä, liittyy huolenpitoon, diakoniatyöhön. Sapattikoulussa ystävät hoidetaan myöskin diakoniatyö, tiesittekö? Se lähtee tästä kysymystä, kenestä me voimme huolehtia. Ja siinä ryhmässä, kun kysytään ja katsotaan, onko jollain joku tarve, onko jollain joku asia, mikä voisi olla, niin siinä ryhmässä me nopeasti jaetaan muutamassa minuutissa, että tietääkö joku jollakin joku tarve. Ja se ryhmä ottaa itsenäisesti vastuuta siitä, että me huolehditaan niiden ihmisten hädästä ja tarpeesta niin hyvin kuin me pystytään. Tai sitten jos tarvitaan, niin ohjataan jollekin seurakunnan päädiakonille tai jollekin muulle johtajalle, mutta yleensä se ryhmä hoitaa itsenäisesti. Sitten on kolmas kysymys, on jakaminen. Tässä lukee, että kenen kanssa voimme jakaa. Todistaminen on osa meidän sapattikoulutoimintaa. Eli siinä kun ollaan yhdessä, niin siinä opetellaan se, että hei, että ketä mä tapasin tuossa kuluneella viikolla, kenelle mulla oli tilaisuus joko rukoilla hänen puolestaan tai kertoa hänelle Jeesuksesta ja mikä on se tilaisuus. Mulla oli viime viikolla, mä voisin kertoa teille, tultiin Adventtikirkon työntekijäpäiviltä torstaina, oltiin tuolla Tampereella muutama päivä, meillä oli työntekijäpäivät ja sitten illalla mä olin sopinut mun lentopallokaverin kanssa, Eskon kanssa. Esko ei ole Jumalaa varsinaisesti uskova, mutta ei kielläkään. Ja mulla oli menossa, meillä on menossa XEE, evankeliin elämäntapana kurssi, ja mulla on kaksi nuorta siinä, mun oppilaana siinä mukana. Ja nämä kaksi nuorta, toinen Kati sieltä Oikostalosta ja sitten Ely. Ja heidän kanssaan me sitten kohdattiin Esko, jonka kanssa mä pelaan yleensä lentopalloa viikolla Tuusulassa. Ja Eskolle nämä nuoret kertoi evankeliumi heille tälle Eskolle. Mä olin pyytänyt Eskon siihen tulla kokelaaksi, kun nämä nuoret tarvii harjoittelijoita.
semmoisia niin kuin todellisia tapauksia, jotka heittää hyviä kysymyksiä vastaan. Ja nämä nuoret sai kertoa elämästä, omasta uskoontulostaan ja sitten ne kertoi siitä, he kertoi evankeliumin siinä, kysyi kysymyksiä tältä Eskolta ja pohti niitä ääneen ja kertoi kertomuksia ja tarinoita ja jakoivat Raamatun sanaa. Ja tällä tavalla me kylvettiin siemen, tämä mun ystävän elämä. Me ollaan tehty tätä nyt jo useamman viikon ajan ja tavattu eri ihmisiä ja meillä on tuossa tulossa taas seuraava ihminen ja kolmas ihminen. Ja yksi seuraava, joka on tulossa, niin hän on semmoinen nyt nimeä mainitse, mutta hän oli semmoinen henkilö tuolta Keravalta, joka soitti yhdelle meidän kurssilaiselle. Ja oli puhelinmyyjä, siis hän halusi myydä jotain puhelimet sen kautta. Mutta tämä meidän kurssilainenkin kertoi hänelle Jeesuksesta siinä puhelimessa. Ja hän innostui Jeesuksesta. Ja niinpä me sitten hän sanotti, kun hän oli toiselta paikkakunnalta, että voitaisiko meidän ryhmä mennä tapaa tätä kaveria. Ja nyt me ollaan sovittu hänen kanssaan, että me sitten tavataan häntä. Tämmöisiä ajatuksia meillä tässä on menossa. Eli muistetaan toinen toisiaan, me kohdataan, selvitetään, miten me voidaan asioita pohtia. Ja sitten tässä on tämä tutkistelu. Ihan se normaali tutkistelu. Voit käyttää mitä tahansa materiaalia, mitä haluat. Ja niitä on niin paljon eri materiaaleja. Mullakin on tässä jakaa teille. Kuka ottaisi tässä, voisi vaikka jakaa muutamia papereita. Tässä on tämmöinen tutkistelu. Ja sitten tässä on näitä sapattisolukäyntikortteja. Niin siinä on tämmöinen pohjoismainen uusi tutkisteluversio, minkä mä oon käännättänyt. Nuoret on kääntänyt ja se on... Ollaan vähän tämmöisen pohjoismaisen kontekstin. Tämä sama aihe, mikä meillä on nyt käsittelyssä. Niin molempia yksi, joo. Anna vaikka perhekunnille, niin sitten tulee riittävästi kaikille. Niitä ei ole niin paljon. Mutta tämä tutkistelu, tämä tänne pohjoismainen Raamatun tutkistelu on sellainen hyvin lyhyt versio. Käy vähän eri tavalla tämän meidän tutkisteluaiheen. Antaa uutta ajatusta. Sitä voi käyttää lisämateriaalina tämän normaalin Raamatun sanoman lisäksi. Ja sen voi printata, sen saa sähköisesti, sitä ei ole muuten, sen saa, kun vaikka mä sanotaan, että jos te ette tiedä, mistä sitä saa, niin meillä on sellainen evankeliointi Zoom tai semmoinen WhatsApp-ryhmä, jos joku haluaa liittyä siihen evankeliointi WhatsApp-ryhmään, niin siellä me jaetaan näitä materiaaleja koko ajan. Siellä tulee rukousaiheita ja siellä me puhutaan evankeliumista, siellä me jaetaan tapahtumista Suomessa ja meillä on semmoisia Zoom-tapaamisia ympäri Suomea, me tullaan yhteen, me jaetaan kokemuksia. Niin jos te haluatte liittyä siihen, niin sanokaa, antakaa mulle teidän puhelinnumeron, niin mä liitän teidät siihen ryhmään, niin pääsette mukaan. Tässä oli tämmöistä lyhyt pieni opetussessio teille ajatusta ja opetusta. Sen käyntikortin toisella puolella, kun te katsotte, niin siellä löytyy semmoinen raamatulukuryhmä. Ja siellä on toisella puolella on sen raamatulukuryhmä ja sen idea on se, että jos te luette sen läpi, niin te voitte kotonanne pitää vaikka naapurinne kanssa tällaisen raamatulukuryhmä. Kuka meistä on joskus ollut jossain kirjakerhossa tai lukupiirissä tai jossain, onko jollain kokemusta, onko ollut joskus tämmöisessä lukupiirissä, luetaan kirjaa tai mitä tahansa. Voitte aloittaa semmoisen lukupiiri ja käyttää sitä mallia avuksenne, että millä tavalla Raamatun lukuryhmä, lukupiiri voi toimia. Sitä voi vetää kuka tahansa, semmoinenkin, joka ei koskaan johtanut mitään Raamatun tutkistelua. Osaa johtaa ton mallin mukaan. Otetaan yksi kappale, luetaan se parin kertaa läpi. Sitten siinä on 5 kysymystä, jotka kuka tahansa voi kysyä. Mitä uutta oli, mitä et ymmärtänyt. Nämä 5 kysymystä. Ja niitä keskustellaan sen Raamatun pohjalta. Hyvin yksinkertainen, mutta menee suoraan siihen tekstiin. Ja kaikki on samanarvoisia siinä. Niin lukekaa ja miettikää ja harkitkaa, että jos teillä olisi tämmöinen mahdollisuus evankelioida kotona tai tämän seurakunnassa tai kutsua joku ystävä ja voitte käyttää tuota mallia niin kuin pohjana. Ja voitte pistää se vaikka Raamatun väliin. Mutta nyt me aloitetaan sieltä psalmista 12 ja jakeesta 6 ja sinne mennään nyt tässä ja katsotaan mitä se psalmit meille puhuukaan tänään. Kuka lukisi meille psalmista 12 ja jakeen 6? Se on meillä muistojakeenakin täällä. Kun heikkoja sorretaan ja köyhät vaikeroivat, minä astun esiin, sanon Herraa.
Minä tuon avun ja pelastan heidät, lupaa Herra. No niin, hyvä. Ja just vähän katsotaan sitä kontekstia vielä. Se on aina hyvä lukea vähän, että mitä sinne ennen ja jälkeen sanotaan. Niin sehän alkaa siinä, että no niin, nyt on taas laulu, joka on siinä jakeissa yksi. Daavidin psalmi ja säästetään 8-kielisillä soittimilla. Eikö on mielenkiintoista, että Raamatussa näin, niin on tämmöinen 8-kielinen. Tunteeksi joku 8-kielisen soittimen? Onko jolla ollut joku 8-kielinen soitti? Ei ainakaan mulla taida olla. Joo. Sitten on, että auta Herra, sinun palvelisi ovat käyneet vähin. Ei ole enää luottamusta ihmisten kesken. Toinen toistaan he pettävät valheen, heidän kielensä on liukas, sydän vilppiä täynnä. Mykistä Herra, kavalat kielet vaienna ne, jotka kerskuvat. Ja sitten siinä on vielä tosiaan niin kuin, jos tätä pitäisi niin kuin katsoa, niin minkälaisia ihmisiä nämä nyt oikein on. Mistä, kenestä tästä puhutaan? Minkälaista ihmisistä tässä tekstissä nyt niin kuin psalmista kirjoittaa? Kuvaile vähän, mitä tämä teksti puhuu. Mitä kuulit? Siinä 2, 3 ja 4. Ei ole enää luottamusta ihmisten kesken. Toinen pettää toistansa. Joo. Vilppiä on. Kavalaa kieltä. Kuulostaako tutulta? Onko tämä vähän niin kuin tämän päivän elämää? Kyllä. Niin. Okei. Okay. Ihan semmoista niin kuin normaalia arkea, mitä me tuolla nähdään ja kuullaan. Ja ihan samalla tavalla käyttäytyy. Ja ehkä tunnetkin joitakin ihmisiä, jotka on tällä tavalla käyttänyt. Harva meistä on niin kuin päässyt elämässään ilman, että olisi kohdannut tällaista ihmistä. Eikö vaan? Joo. Ja sitten siinä jakeessa 5 sanotaan, että kielemme tekee meidät vahvoiksi, meillä on sana hallussamme, kukaan ei voi meille mitään. Mikä nyt sitten, mikä tässä nyt luo sen ongelman näille köyhille ja heikoille ja sorretulle? Mistä tämä ongelma syntyy? Mistä syntyy köyhyyden ja sorrettujen ongelma? Mistä se alkaa? Mitä sanoo tuo jae 5? Tässä oikein, minkälaisia ihmisiä nämä on? Kielemme tekee meidät vahvoiksi, meillä on sana hallussa, kukaan ei voi meille mitään. Minkälaisia nämä ihmiset on? Jotenkin voisi ajatella, että ne ovat tämmöisiä parempiosaisia. Joo, semmoisia. Se, kyllä. Joo. Pääsee vähän niin kuin koira veräjästä, kun ne osaa käyttää suullasta kieltä. Oletteko tavannut sellaisia ihmisiä, joilla on niin kuin liukas kieli ja kun on vaikea tilanne, ne on niin hyviä puhumaan tai ne on niin hyviä selittämään, että ne pääsee niin kuin, vähän niin kuin koira veräjästä siinä tilanteessa. Eikö vaan? Tämmöinen vähän niin kuin mielikuvan tästä voisi niin kuin rivien välistä vähän niin kuin lukea, jos nyt tästä haluaa katsoa. Ja jos nyt ajatellaan sitten, niin onko köyhät ja sorretut omasta syystä köyhiä ja sorrettuja? Mitä mieltä te olette? Ei aina. Niin. Ei aina. Eikä useinkaan. Niin. Mistä köyhyys tulee? Mikä on se, mikä saa aikaa ympärillämme köyhyyttä ja sitä, että toiset on vaikeassa tilanteessa? Jatkaisin tuohon sen verran, että köyhä voi olla niin monella tavalla, niin, että on rahatonta köyhyyttä ja henkistä köyhyyttä. Aivan. Ja tämä henkinen köyhyys liittyy tähän edelliseen aiheeseen, totta, että kun sortaa toisia, niin silloin on henkisesti köyhä. Joo. Ja fyysinen köyhyys ei ole niin paha asia kuin henkinen köyhyys. Aivan, kyllä. Joo. Ja sä menette johonkin oikein köyhään maahan, siis semmoiseen, missä ei ole mitään. Ja tapaatte niitä ihmisiä. Mä muistan, kun me oltiin Manilassa Filippiineillä vaimoni kanssa ja mä olin silloin kirkon työmatkalla ja
Ja mun vaimolla oli mahdollisuus, kun mä olin niissä kokouksissa, istuin siellä, niin mun vaimolla oli mahdollisuus mennä sinne slummi-alueelle. Ja siellä slummi-alueella hän meni muutama ihmisen kanssa ja meni sinne paikalliseen pieneen adventtikirkkoon. Ja se paikallinen pieni adventtikirkko oli noin 3 neliötä × 3 neliötä. Se oli tämmönen niin kuin tästä tämmönen nurkkaus. Mut se oli kuulkaa niin kaunis. Hökkeleistä tehty, mut niin puhdas ja niin kaunis. Ja ne ihmiset oli niin ihania, ne oli niin sydämellisiä, ne oli niin rakastavia. Ja heillä oli kaikkea, mitä he tarvitsivat. Miettikää. Eikö tämä ole sitä, että ihminen voi olla onnellinen vaikka sillä, että se elää sillä 1 eurolla kuukaudessa, jos sanotaan näin. Jos hänellä on kaikki se, mitä hän tarvitsee. Hänellä on lämmin asunto, hänellä on sen verran ruokaa, mitä hän saa syötyä ja muuten niin kuin hyvä olla Jumalan kanssa, niin kuulkaa, ihminen onnellinen. Mutta niin kuin sanoit, köyhyyttä on niin erilaista. Hyvä, hyvin sanoit. No, mun tuli tuosta nyt heti mieleen, kun mikä vuosi se oli, kun me oltiin Sri Lankassa, niin mentiin siellä Ahankaman arventtikirkkoon, niin oli se nyt kans, mitä on tottunut täällä Suomessa Meremän arventtikirkkoon. Niin kyllä sitä vähän niin kuin ihmetteli. Mutta kaikki oli onnellisia ja meidät otettiin niin hyvin vastaan. Niin, ajattelee. Mut sitten taas kun meni sinne paikallisten kotiin, niin kyllä siinä saikaan siimetellä. Vaikka me vähän niin kuin tiedettiin, mitä on odotettavissa, mutta kyllä se kulttuurisokki siinä. Mm, aivan. Avotulella tehtiin ruuat niin. Ja... Mitä Jumala tarjoaa ihmiselle, joka on tällaisessa olosuhteessa? Mitä te olette nähnyt tai kuullut? Miten Jumala toimii tämmöisessä tilanteessa? Tuntuuko välillä vähän, että Jumala ei kuule tai tee yhtään mitään, kun jotkut on näissä vai mitä Jumala tekee? Mitä te olette huomannut, jos te olette ympärillenne katsonut, niin millä tavalla Jumala tuollaisessa tilanteessa? Kuuleeko hän rukoukset? Miten hän vastaa ja mikä on se Jumalan vastaus monta kertaa noissa tilanteissa? Minkälaista on elää Jumalan kanssa, kun on vaikeeta? Niin. Miten te olette kokenut, kun sulla on ollut vaikeeta niin jossain asiassa, niin minkälaista elää Jumalan kanssa silloin? Niin. Sano vaan. Ainakin tulee varmasti enemmän rukoilta. No niin, just noin. Hyvä. Tulee rukoiltua enemmän. Mm. Eikö vaan? Mitä muuta tapahtuu, kun on vaikeaa elämässä? Niin. Ja varmaan tuollaisessa paikassa tulee todeksi se rukous, että aina meillä tänä päivänä meidän joka päivänä tehdään. Aivan. Joo. Kyllä, perusasiat. Joo. Näin on. Mitä muuta? Hyvä, hyvä, hyvä. Just näin. Mitä muuta tapahtuu elämässä silloin? Eikä se tarvi olla kuin huokaisu, se voi olla ihan vaan se, että kiitos Jeesus. Sä oot olemassa ja mulla on kaikki se, mitä mä tarvitsen. Monta kertaa se ihminen on kiitollisempi, kun sillä on vähän, kuin sillä on paljon. Ootteko huomannut? Monta kertaa ihminen on paljon kiitollisempi, että oppii elämään sen kanssa, kun on vähän. Ja näkemään sen, että sen kanssa selviää, että... Mutta Jumalan yksi tavoite ja tarkoitus on myöskin luoda ihmiselle turvallisuutta. Et vaikka ihmisellä olisi kuin vaikeaa, niin yksi Jumalan isoimmista tavoitteista on luoda ja antaa ihmiselle tunne siitä, minä olen sinua lähellä, minä en sinua hylkää, sinulla on kaikki hyvin, kun olet siinä. Tämä on niin kuin Jumalan tapa toimia. Hän antaa rauhan, hän antaa levon siinä vaikeassa hetkessä. Erään henkilön kanssa oli keskustelu siitä, kun hän sanoi, että hän luuli, että vähän tekee hänet onnelliseksi. Ja todettiin, että ei se tee mitkään onnelliseksi. Niin. Ja sitten tuli kysyä, että hän kysyi, että mikä tekee onnelliseksi. Niin. Niin, mä sanoin vain näin, että mun näkemys se, että pitäisi löytää elämässä hyvin tarkoitus.
No niin. Se jäi niinku sitten mietinnön asteen, että hänen parissa. No niin, löytää elämässä tarkoitus. Oletteko te löytänyt elämän tarkoituksen? Nyt ihan kysyn, mikä on sulle elämän syvin tarkoitus? Se on muuten, kun on tutkittu ja kysytty, että mikä ihmisille on kaikkein tärkeintä, niin kyllä se numero ykkösenä tulee se terveys siellä. Monta kertaa, jos ihan tavallisella kadun tallajalta kysyy, niin numero ykkösenä yleensä tulee terveys. Mutta mitäs teille? Mitäs muuta? Mikä on niin kuin elämän tarkoitus? Hilkka. Jollakin tavalla auttaa ihmisiä lähemmäksi Jumalaa. Niin. Saa auttaa ihmisiä lähemmäksi Jumalaa. Vau. Wow. No, tässä kun mietin tämän elämän taisteluissa ja siinä, että on jossain vaiheessa saanut kosketuksen pelastuksen tien, niin että voisi pysyä sillä tiellä. Joo. Kaikissa taisteluissa ja vaikeuksissa, mitä elämä tuo ja ne paineet, joita ympäristö antaa. Joo. Niin joskus sitä rukoilee, että tai aika useinkin kyllä, että Herra voisi kuitenkin armahtaa. Just. Ja pitää jollain tavalla kuitenkin vielä tietää. Joo, aivan. Kyllä. Joo. Joku mulle just tuossa viime viikolla kertoi, että mä en muista kuka se on, mutta hän kertoi elämästään, kun hänellä tuli joku keuhkosairaus niin voimakas ja hän sitten joutui sairaalaan ja hän oli siellä sairaalassa ollessaan sitten ja huomasi yhtäkkiä, että hei, nyt ei saa henkeä, ei sitten yhtään ja sitten hän tajusi, että nyt se, niin kuin hän menettää tietoisuuden ja tajunnan mutta siinä hän ehti vaan niin kuin sanoa Jumalan puoleen ja kiittää Jumalaa tästä hyvästä elämästä. Hän tajusi, että nyt se lähtee. Mutta kuinka ollakaan, ei mennyt kuin muutama minuutti, hänet oli elvytetty. Saatu keuhkot toimimaan taas ja happea ja hän sai elämää ja elää tänä päivänäkin. Ja, mutta muistaa sen hetken, kun hänelle sanottiin, että tervetuloa takaisin. Oli hänelle se, kun elvyttäjä siinä sitten sanoi. Ja tämä elvyttäminen oli meillekin aiheena tuossa torstaina meidän työntekijäpäivillä, niin käytiin kaikki hätä ensiapukurssi siinä. Se kuului meille, jokaisen työntekijänkin, Adventtikirkon työntekijän pitää olla käynyt aina muutaman vuoden välein tämä. Että minäkin olen nyt taas opetellut, että miten elvytetään. Miten autetaan ihminen, kun on vaikea tilanne, niin kaikki nämä asiat pitää osata tehdä ja pitää osata käyttää sitä defaa, sitä laitetta ja muuta, että jos semmoinen tulee eteen, niin jos ei sitä harjoittele, jos ei sitä opettele säännöstä, niin unohtaa. Ja tulee vaikea tilanne, ei osaa miten toimia. Olisiko tämän pelastamisen tehtävän, elämän tehtävän kanssa vähän samalla tavalla, että jos ei me tätä harjoitella, jos ei me kerrota uskosta, jos ei me huolehdita siitä meidän terveydestä säännöllisesti, jos ei me tulla kirkkoon, niin alkaa unohtua ne elämän perusasiat. Se on vähän siinä niin kuin elvytyksen kanssa sama asia. Ehkä tämä on meillekin semmoista elvytyshoitoa, tää, kun me tullaan kirkkoon ja jaetaan muutamia ajatuksia toistemme kanssa. Opitaan taas, että miten kun mä tapaan siellä kaupan kassajonossa jonkun tutun ihmisen ja se tervehtii minua ja mä voin kysyäkin häneltä, hei, että mitä sulle kuuluu? Ja kun mä kysyn häneltä, mitä hänelle kuuluu, niin hän kertoo, mitä hän haluaa. Ja sitten jos mulla tulee tilaisuus kertoa enemmän hänelle, niin hänen elämästä kysyä, niin se keskustelu voi johtaa, niin kuin mulla on monella johtanut siihen, että hei, me puhutaan niistä uskon asioista. Ja mä voin rohkaista ja kenties jonkun kerran vaikka rukoillakin hänen puolesta. Rakentaa ystävyyttä ja luottamusta. Tässä jakeessa 6 sanottiin tosiaan, että kun heikkoja sorretaan ja köyhät vaikeroivat, minä astun esiin, sanoo Herra. No niin, minä tuon avun ja pelastan heidät, lupaa Herra. Herran sanat ovat todet ja puhtaat, kirkkaat kuin 7 puhdistettu hopea, joka hohtavana juoksee sulattimisesta. Sinä, Herra, suojelet meitä, sinä varjelet meitä joka hetki tämän pahan ajan keskellä. Joka puolella jumalattomat rehentelevät ja turmelus saa vallan. Mitä se tarkoittaa sulle, kun Jumala astuu esiin?
Miltä susta tuntuu? Miltä susta tuntuu, kun se psalmista kirjoittaa tästä, Jumala, sinä astut esiin? Miltä sinusta tuntuu? Mikälainen vaikutus tällä on sinuun? Jumala astuu esiin vaikeina hetkinä kaikkien sorrettujen ja köyhien elämässä. Niin. Joskus tuntuu vain siltä, että se Jumala astuu vasta 11 hetkellä. Just näin. Joo, viime tipas. On hyvä, että on viime tippaa, niin kuin on monta kertaa sanottu. Kun sä oot etsinyt Jumalan tahtoa sun elämässä ja miettinyt, että miten se Jumala vastaa sun rukouksiin tai aiheisiin ja tuntuu, että ei tule mitään vastausta. Mitä ajattelet sillä hetkellä, kun tuntuu, että Jumala ei vastaa? Mitä sun mielessä liikkuu? Mitä sä teet seuraavaksi, kun Jumala ei vastaa? Jossakin oikein kammottavassa tilanteessa, jossa rukoilin jonkun asian puolesta, joka kosketti minua tavattoman paljon. Ja se ei ollut mikään yhden rukouksen tai yhden päivän tai yhden viikon asia, vaan se oli hyvin pitkä prosessi ja asia. Ja tuntui sille, että Jumala ei kuule minun rukouksia niin kuin minun suhteeni. Joo. Niin minäpäs päätinkin ruveta rukoilemaan ihan muiden ihmisten puolesta ja tuumasin, että ehkä minun ei ole väliä ja minun tulee rukoilemaan toisten puolesta. Niinpä. Oletteko muuten huomannut joskus, kun rukoilee Jumalan puoleen, niin se Jumala sitten jonkin ajan kuluttua sanoo, joo, että hei, että tämä on hyvä asia, jatka vaan rukousta. Mutta se ei vastaa sulle, että millä tavalla tai milloin se asia ratkeaa. Mutta se antaa sulle rohkeutta jatkaa sitä rukousta, koska hän sustakin tuntuu, että tämä on ihan oikea asia. Se on muiden puolesta tai itsen puolesta tai kenen tahansa asian puolesta. Niin sä pysyt siinä rukouksessa niin kauan, kunnes sä oot vakuuttunut, että hei, että Jumala vastaa, Jumala tietää. Ja sitten kun sä saat sen vastauksen, niin usein meillä on kiire, että no nyt mä tiedän, mitä se Jumala mulle tähän suunnitelmaan antaa, ja me kiirehditään. Ja me toimitaan, ja sitten me taas lyödään sitä päätä seinään ja huomataan, että no ei tää mennytkään, niin kuin Jumala mulle jo vastasi, että tää on oikea tie. Kun Jumala usein sanoo, että hei, mutta odota nyt, mulla on paremmat menetelmät, miten tämä asia tulee tapahtumaan. Se ei tule menee sen sun oman hyvän idean ajatuksen mukaan niin, että sinusta tuntuu, että no ei, että kylläpäs minä olen viisas. Vai Jumalalla on joku hullunkurinen keino, miten se johdattaa meidät siihen hyvään tahtoonsa ja suunnitelmaan. Tämä on tätä elämää, mitä me huomataan. Monta kertaa jälkeenpäin vasta huomataan. Sitten kun me tiedetään se Jumalan menetelmä, me lähdetään menemään, niin silti me saatetaan eksyä ja lyödä päätä seinään ja ihmetellä, että no, ei taaskaan mennyt oikein. Minkä tähden? Koska me hosutaan. Koska Jumala yleensä näyttää myöskin aikataulun. Jumala kertoo, mikä se hänen tahtonsa on. Hän sanoo, miten se toteutuu. Sitten vielä sanoo, että milloin se toteutuu. Ja silloin kun voi luottaa ja rukoilla Jumalalta, että anna mun olla osa sun siunauksia joka päivä. Ja mä jaksan rukoilla niin kuin sinä jonkun toisen puolesta, kun ei jaksa rukoilla omia asioiden puolesta, kun ei tapahdu, niin oppii luottamaan. Ja luottamuksen kautta syntyy hengen hedelmät. Sieltä alkaa kasvaa sellainen uskovana ihmisenä kasvu ja elämä. Elämä Kristuksessa. Elämä Kristuksessa on sitä, että mä kuuntelen, mitä se Jeesus puhuu sanan kautta ja mitä Pyhä Henki kertoo mulle. Ja mä juttelen toisille ihmisille ja kerron heille, että tai kysyn heiltä enemmänkin kuin mä kerron. Mä kysyn heiltä, että mitähän se Jumala voisi sun elämässä merkitä. Ootko sä miettinyt sitä? Tulisiko se elämä onnellisemmaksi, jos sulla olisi elävä Jeesus Kristus sun elämässä? Jos se hän on ihan varma, niin kerro, miten se on tullut sulla onnellisemmaksi elämä, kun sä olet ottanut Jeesuksen vastaan. Ja rohkaise häntä kokeilemaan. Testaamaan. Jumalaa voi testata näissä asioissa. Mä oon aina sanonut, että Jumala kannattaa testata, että jos et ole varma, niin sano sille ystävälle, että kuule, rukoile joka päivä. Puhu Jumalalle joka päivä sitä asiasta. Kato, mitä tapahtuu 2 viikon kuluttua. Katsotaan, mitä tapahtuu. Jumala voi yllättää.
Ja nämä on niitä semmoisia, miten me voidaan vedota niin kuin Jumalan puoleen. Ei sitä, että me pyydetään jotain, mitä me välttämättä itse just halutaan, vaan se, että Jumala yllätä mun. Näytä, mikä on sun tahtosi. No, tässä on nyt sitten, tässä samassa tekstissä puhuttiin vielä, että Herra, sinä suojelet meitä, sinä varjelet meitä joka hetki tämän pahan ajan keskellä. Vaikka nämä röhentelijät on siinä, niin mitä tämä kertoo meidän Jumalasta? Kuitenkin, kaiken tämän keskellä. Minkälainen Jumala meillä on pahuuden keskellä? Miten te kuvailisitte meidän Jumalaa? Köyhien, sorrettujen, pahojen ihmisten keskellä, rehentelijöiden keskellä, niin minkälainen Jumala on niitä kohtaa, jotka häntä rakastaa ja arvostaa? Sano, mitä tulee mieleen? Minkälainen meidän Jumala on arvoilta? Ole hyvä. Perille vie. Jos vaikka meiltä vähän kunto loppuu ja tuntuu siltä, että tiedä miten nämä menee, niin Jumala vie perille. Jumala on myöskin oikeudenmukainen. Jumala ei tahdo kenellekään pahaa. Mutta me ymmärretään, että tässä maailmassa on paljon pahoutta, koska hän on vapauden Jumala. Hän on vapauden Jumala. Antaa ihmisten tehdä valintoja. Mä kuuntelin tuossa tosiaan niin kuin torstai-aamuna, kun Patrick Johnson, meidän Adventtikirkon yksi näistä meidän työnjohtajista, niin hän piti aamuhartautta ja hän kertoi tuhlaajan isästä. Ja hän kertoi siitä, että meillä on isä, joka päästi poikansa lähteä kotona, antoi puolet omaisuudestaan. Hän antoi sen mennä, mutta sitten hän odotti ja odotti. Ja jo kaukana, kun poika oli tulossa takaisin kotiin, isä oli jo siellä. Hän oli jo etsimässä sitä poikaansa. Ja isä otti pojan vastaan. Järjesti juhlat. Antoi kaiken takaisin hänelle ja otti hänet pojakseen ja sanoi, hän tuhlasi anteeksi anto. Hän tuhlasi rakkautta. Hän antoi kaiken takaisin sille pojalle. Tämmöinen isä meillä on. Se on tuhlaaja isä, joka tuhlaa rakkautta ja kaikkia sitä armollisuutta niin paljon, vaikka me oltaisiin tehty ihan mitä tahansa. Ja tämä on mun mielestä paras niin kuin asia. Minäkin muistan aina sen, kun mä olin sun ikäinen poika. Ja mä tykkäsin leikkiä semmoisella pienellä superpallolla. Mulla oli semmoinen pomppupallo, mikä pomppasi tosi hyvin. Ja onko teillä ollut joskus semmoinen pallo, mikä pomppaa? Semmoinen kumipallo. Hyvä, tiedätte. Niin mä heitin sitä sisällä, ei yleensä saisi varmaan heittää sisällä, isä sanoi, että ei saa heittää. Ja mun isä oli tullut töistä kotiin, isä on nuohoja, semmoinen, joka savupiippuja putsasi, nokimies sanottiin, musta, kauhean likainen. Ja minäkin olen tehnyt paljon isän kanssa töitä aikoina, isä on jo kuollut nyt, mutta. Niin isä oli tullut töistä kotiin ja istui siinä ruokapöydän ääressä ja sillä oli piimalasi kädessä ja se joi sitä piimäänsä ja mä heitin sitä palloa ja se pallo pomppasi sieltä eteisestä pitkältä kauas sinne isän piimalasiin. Sitten se piimä levisi sinne pitkin niitä nokivaatteita ja mä juoksin karku. Mä menin niin kovaa kuin vaan ikinä pääsi ja mä menin sinne lasten kammariin ja siellä on sellainen kerrossänkö ja siellä on lelulaatikko sillä alla. Mä menin sen lelulaatikon pois ja sinne alle mä menin sinne sängyn alle, lelulaatikko kiinni ja siellä mä itkin siellä, mitä mä teen isälle ja paha poika mä ajattelin siinä ja sitten mun isä onneksi Hämeestä kotosi, mun puhutaan hämäläiset on hitaita. Hänellä ei ollut mihinkään kiire. Ja se oli hyvä, että ei tullut, ei kulunut mitään vähän aikaa. Mutta jonkin ajan kuluttua isä tulee siltä, että Atte, että missä sä olet? Missä sä olet? Sitten mä sieltä, mä oon täällä sängyn alla ja sitten tule tänne vaan. Ja mä työnnän sen lelulaatikon siitä pois ja tuun siltä sängyn alta. Ja sitten isä oli pyyhkinyt vähän piimää pois ja tiedättekö mitä mun isä teki? Mun isä otti mua kaulasta kiinni ja sanoi, että ei se mitään. Ei se mitään. Silloin mä ymmärsin, että minkälainen taivaan isä meillä on. Tää oli mulle suurin todistus ikinä,
mun elämässäni, mun elämä muuttui siinä hetkellä, kun mä tajusin, että mulla on rakastava isä. Tuhlailevainen isä, joka rakastaa mua niin paljon, joka haluaa antaa anteeksi. Mä tajusin, että tää on niinku parasta, mitä elämässä voi olla. Eikö vaan? Tällainen Jumala meillä on. Jumala, joka tuhlaa rakkauttaa ja antaa meille kaiken, mitä me tarvitaan ja sanoo, että ei se mitään. Tästä psalmista puhutaan 82, jos otetaan vielä yksi psalmi tähän näin, jakeet 8. Luetaan sitä psalmi. Kuka lukisi tämän psalmin 82 ihan kokonaan? Siinä on 8 jaetta. 8 jaetta. Psalmi 82. Asafin psalmi. Jumala astuu esiin Jumalien kokouksessa ja julistaa Jumalille tuomionsa. Kuinka kauan te poljette oikeutta ja pidätte väärintekijöiden puolta? Puolustakaa orpoja ja onnettomia, huolehtikaa köyhistä ja kurjista. Pelastakaa heikot ja vähäväkiset, vapauttakaa heidät sortajien käsistä. Te ette tiedä, ettekä ymmärrä mitään, te harhailette pimeässä. Ja maan perustukset järkkyvät. Kuulkaa, vaikka olette jumalia, kaikki tyylit korkeimman poikia. Te kuolette niin kuin ihminen kuolee, sorrutte kuin vallasta syösty ruhtinas. Nouse, Jumala, saata maan päällä oikeus kunniaan. Sinun ovat kaikki kansa. Kiitos. Tässä... Tässä psalmissa niin kuin meille kerrotaan, että mitä Jumala tekee niiden kanssa, niiden valtojen ja voimien kanssa, jotka tuntuu meitä niin kuin häiritsevän jatkuvasti. Ja jos ajattelet nyt, että minkä tähden tässä nyt puhutaan niin kuin oikeudenmukaisuudesta, eikä puhuta välttämättä niin kuin sanaa rakkaus nyt sen sijaan. Miksi tässä puhutaan oikeudenmukaisuus? Miksi tämä sana oikeudenmukaisuus tässä on? Että hän antaa, että hän haluaa antaa oikeutta. Miksi tämä on niin kuin Jumalalle tässä? Miksi tämä on niin kuin semmoinen ominaisuus, mikä Jumalassa on nyt niin tärkeä? Mitä mieltä te olette? Miten Jumala toimii? Miten te näette? Miten Jumala toimii? Miksi se on niin? Miksi oikeudenmukaisuus? Eikö voisi puhua vaan, että Jumala haluaa rakastaa kaikkia sorrettuja, mutta miksi oikeudenmukaisuus on niin tärkeä asia? Miten sulle oikeudenmukaisuus on niin tärkeä asia? Mitä mieltä olette? Puhuttiin siitä elämän tavoitteista ja päämäärästä, ja tässäkin sanotaan, että puhutaan, että pelastakaa, puolustakaa orpoja onnettomia, huolehtikaa köyhistä ja kurjista, pelastakaa heikot ja vähäväkiset, vapauttakaa heidät sortajien käsistä. Te ette tiedä, ettekä ymmärrä, miten te harhailette pimeässä ja maan perustukset järkkyvät. Kuulkaa, vaikka olette oli jumalia, kaikki tyyni korkeimman poikit, te kuolette niin kuin ihminen kuolee, sorrutte kuin vallasta syöstö ruhtinas. Miten Jumala hoitaa tämän asian kuntoon? Niin siinäpä se. Mutta niin kumminkin loppujen lopuksi, kun me ollaan Jumalan lapsia, Jumala on ottanut meidän lapseksi, niin se kun Jumala on niin sellainen se kiikari, niin, jotta se katsoo koko maailmaa, jotta kuinka siellä mennään, niin siitä se on vain se, jotta niin se järjestää kumminkin sen, että kaikilla olisi, sitä Jumala haluaa, kaikilla olisi tasavertaan. Ja se katsoo silti noita, jotka on leirillä tuolla asuttua, pakolan leirillä, niin se katsoo niidenkin siinä. Mutta se kumminkin on se, jotta niin tuo on pikkusen tulusla, että inhimillisyyttä, että sinne annetaan rahaa. Niin, aivan. Se on sellainen järjestö. Niinpä. Että niillekin tuloa ja leipää. Joo. Sellaista. Että Jumala on kyllä järjestänyt sinne, että ei siellä saa sitä ruokaa ja sitten sitä rauhallisuutta aivan. Siinä. Ja ne kyllä rukoiluu sitten ne leiviläisenkin sitä Jumalaa, jotta taas saatiin tämä. Tämä päivä ruokaa. Kyllä. Ja aamulla taas, kun aamu ruokaa.
jotta ne ymmärtää se, jotta nyt on, kun se onkin se vai, jotta kun on, se onkin vain sen leivästä kiinni, jotta nyt on tosi kysymys. Aivan. Se, jotta nyt on se tosi paikka edessä, jotta kun saadaan leipää, niin ne ymmärtää se, että tässä on hyvä tullut sitten aivan. Ruokaa suuhun ja vattaan. Niinpä. Tässä tekstissä tulee, tai tässä psalmissa tulee tämä, että minkälainen tuomari meillä Jumala on. Kysymys nousee, että minkälainen tuomari meillä on. Mitä mieltä sä oot tästä, että minkälainen tuomari meidän Jumala on? Että jos puhutaan Jumalasta tuomarina nyt, minkälainen hänen tuomionsa on? Jos joitte miettiä muitakin Raamatun kohtia, missä sulla tulee mieleen, niin kuin, minkälainen on Jumalan tuomio. Muistatteko? Minkälainen on lopun ajan tuomio? Minkälainen se on? Se, ihan se lopun ajan tuomio, niin minkälainen se on? Mitä? Oikeudenmukainen. Se on oikeudenmukainen. Mitä silloin tapahtuu? Paha saa palkkansa. Paha saa palkkansa. Ja hyvä myöskin. Ja hyväkin saa palkkansa. No niin, hyvä. Kaikki saa palkkansa. Ja mitä Raamattu sanoo, ketkä on pahoja? Ketkä on pahoja? Ketkä on tehnyt syntiä? Niin. Ketkä muut on tehnyt? Kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Me jokainen. Nyt mä tulin semmoiseen ytimeen. Me jokainen ollaan pahoja. Me jokainen ollaan syntiä tehty. Kaikki ansaitsee sen kuoleman. Synnin palkka on kuolema. Jumala armolahja iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa. Ja nyt mä puhun siitä, että mitä tapahtuu. Tuomiolla tapahtuu se, että kun kirjat avataan ja meidän nimi tulee esiin tuomiolle, niin ollaanko me silloin paikalla? Mitä Jeesus tekee sinä hetkenä? Jeesus sanoi, että sinä oot vapaa. Sä oot pelastettu. Risti riittää. Se mitä minä teen ristillä. Hän taivaassa rukoilemien puolesta ja hän sanoi, että sinun ei tarvitse olla paikalla siellä, koska minä olen sovittanut kaiken. Minä syntinen saan anteeksi. Siitä on kysymys tuomiolla. Eikö vaan? Ja mun ainoa teko on se, että minä olen katsonut Jeesuksen. Sanon, että kiitos. Pidän minusta kiinni. Vaikka minusta ote lähtee, minä en jaksa pitää, mutta Jeesus pitää meistä kiinni. Eikö totta? Hän ei päästä irti. Sä vain ainoastaan pyydät. Tuossa 2 viikkoa sitten perjantaina olin Oslon rautatieaseman edessä. Oltiin siellä semmoisessa koulutuksessa mukana. Meillä oli useampi Suomesta siellä paikalla ja ollaan istuttamassa uusia seurakuntia Suomeen, tiesittekö? Me ollaan ihan tosissaan tästä asiasta. Meillä on monta tiimiä ympäri Suomea, 5-6 tiimiä tällä hetkellä, jotka lähtee istuttaa ihan uusia seurakuntia eri puolille Suomea. Ja me oltiin siellä sitten opiskelemassa yhdessä toisten pohjoismaisten ryhmien kanssa ja hollantilaisia oli siinä mukana. Meitä oli sellainen 40 yhteensä, jotka miettii sitä, että mitä me uudistetaan näitä meidän vanhoja seurakuntia ja mitä me istutetaan uudestaan. Ja siinä kun kävi niin, että mä en päässyt torstaina kotia, kun tuli tää lakko, niin mä joudun sitten jäämään sinne sitten pariksi päiväksi yöksi vielä lisää. Ja mä olin sitten sillä lauantai-aamuna, sain sitten lennon kotiin ja en päässyt saarnaamaan Annankadulle, jossa mun piti olla viime sapattina puhumassa, mutta he pitivätkin siellä sitten todistuskokouksen ja mä lähetin sitten videon heille sitten siitä pienen todistuksen itse myöskin, mitä oli tapahtunut siellä yhden tarinan, mutta nyt mä kerron teille toisen tarinan. Mitä tapahtui siinä, kun me mentiin hakemaan junalippuja, kun meillä oli aikainen matka sinne lentokentälle, niin mä olin siinä sitten hakemassa junalippua, niin siinä oli semmoisia uskovia todistamassa siinä juna-aseman edessä. Semmoisia oikein palavia kristittyjä, jotka siinä julisti evankeliumia siinä rautatieaseman edessä. No siinä sitten me oltiin siinä, minä ja Katariina, joka oli siinä tuon oikostalolta, me oltiin siinä ja ne tuli meille juttelemaan ja me siinä sitten juteltiin vähän ja kerrottiinkin, että joo, että me ollaankin täällä
Me ollaan kanssa uskovia. Te teette hienoa työtä, me kehuttiin kovasti sitä, että miten te täällä kohtaatte ihmisiä. Ja me ylistettiin heitä ja sanottiin, että tämä on hienoa, tämä, mitä te teette. Mekin ollaan täällä oltu opiskelemassa. Mä sanoin, että mekin tehdään tätä katuevankeliointa. Me oikeastaan tykätään siitä välillä. Me nuorten kanssa käydään tuolla Helsingissä semmoisia aika luovia katuevankeliointitilanteita. Vähän erilaisia kuin ne. Niillä on aika tämmöinen voimakas hyökkäys, mentaliteetti. Me ollaan tehty semmoisia, että ihmiset tulee enemmän meidän tykö. Ja sitten me aletaan juttelemaan heille, kun ne tulee utelaisuutta katsomaan, mitä me tehdään. Ja sitten, sitten kun siinä oli semmoinen maahanmuuttaja, nainen semmoinen, jostain mistä hän oli, en tiedä oliko hän Afrikasta tai mistä hän oli, mutta kun hän kuuli, että me ollaan adventisti, tiedättekö mitä hän sanoi meille? Hän sanoi meille, että niin, että ai jaa, te olette adventistia, niin, että kun teillähän ei ole sitä helvettiä ollenkaan, se sanoi näin. Teillä on ihan eri evankeliumi, ette te pääse taivaaseen. Oli tämä viesti häneltä, tuli ihan suoraan hänelle sen jälkeen, kun me oltiin ylistetty häntä siinä. Sitten mä kuuntelin häntä ja sitten mä vähän kyselin häneltä kaikkia, että mistä tämä niinku ajatus tulee ja mitä Raamattu näistä asioista sanoo. Ja kyselin häneltä ja sitten mä vaan sanoin siihen, että niin, että kyllä meillä on kuulkaa adventistilla, meillä on kuulkaa niin tulinen helvetti, että pois alta. Mä sanoin näin, että se on kuulkaa niin tulinen, että se polttaa ihan kaiken lopulta. Se on niin tulinen ja se on niin kuuma ja se on niin polta. Se katsoi mua ihmeissään ja mietti, että mitä hän tuo nyt puhuu. Sitten se jatkoi sitä samaa juttua siinä, se tuli ja sitten mä tajusin, että hän ei kuuntele mua ollenkaan. Mä kuuntelin häntä ja sitten mä sanoin, että ei hän kuuntele mua, hän ei kuule. Että jos mä avaan Raamatusta jonkun tekstin ja sanon, mitä se tarkoittaa ja mitä se menee. Hän oli vaan silmälaput näin ja hän oli tuomio mielessä eikä mikään muu. Sitten mä sanoin, että niin, sä toimit just samalla tavalla kuin ne fariseukset siellä Raamatussa. Että mä sanon ihan suoraan silleen, että hei, että se tapa, miten sä käyttäydyt, niin mä en vois kuvitellakaan, että mä toimisin tolla tavalla, miten sä toimit meitä kohtaan. Sitten siinä on sellainen mies hänen vieressä, se oli hirveän nolon näköinen ja sitä se ihmettelikin siinä, että no hei, miten tämä tilanne nyt näin meni. Että en mä lähtenyt häntä sen enempää, mä vaan sanoin, että hei, että me rukoillaan teidän puolesta, tehkää hyvää työtä, mutta että toi, millä tavalla sä lähestyt ihmisiä, uskovia, niin ei me toimita ikinä näin. Sitten mä kysyin hänet, että toimiiko tämä sulle, että ootte sitten saanut johdatettua ihmisiä uskoa. Kyllä se toimii ja se puhkui siinä ja oli kauhean semmoinen niin kuin palo siinä asiasta. Mä mietin, niin, toimiiko se? Rakkaus. Hyväksyntä. Tuhlaavaisen isän asenne. Lähestyminen. On paljon voimakkaampi tapa kuin tuomitseminen. Jos me mietitään Jumalan tapaa ja keinoa olla. Vaikka me oltaisiin mitä mieltä kenestä tahansa, vaikka se olisi itse tuhlannut rahansa, itse töpeksinyt ja aiheuttanut ongelmat elämässä, kun me puhutaan köyhyydestä tai muusta, niin silti Jumala tulee aina tuhlaava isän asenteella osoittamaan, että hei, minä rakastan sinua. Ei se mitään. Mulla on ollut ikävä sua. Samalla tavalla kuin Aadam ja Eeva oli ottanut siitä puusta sieltä Edenin puutarhasta ja ne lähti vähän karkuun ja ne mietti, että mennään tonne vähän pois, nyt me otettiin sieltä puusta, nyt me tiedetään mitä tapahtuu. Jumala lähti perään. Mitä se Jumala sanoi Aadam ja Eevalle? Ensimmäinen kysymys oli, missä olet? Vähän niin kuin mun isä sanoi silloin, kun mä olin tehnyt pahoja ja kysyi, sanoi multa, Atte, missä sä olet? Oliko se syytös sormi ojossa tulla sinne, että hei, että mitäs pahaa te olette tehnyt ja mitäs nyt on tapahtunut? Ei. Vaan Jumala lähestyi Aadamia ja Eevaa sanoen, missä te olette suhteessa minuun? Mulla on ikävä teitä. Mä tiedän, mitä on tapahtunut. Mä tiedän, missä te olette. Missä te olette suhteessa minuun? Mä rakastan teitä niin paljon. Tulkaa takaisin tähän mun suhteeseen. Te olette mun ystäviäni. Näin Jumala toimii.
Hän toivoo, että me rakastetaan Herraa meidän Jumalaamme kaikesta sydämestä ja kaikesta mielestä. Sitten me ollaan tehty se kaikki. Lukua myöhemmin Kain oli tappanut veljensä Aabelin ja sitten siinä Jumala lähestyi Kainia että kysymyksellä, että missä on veljesi? No eikö Jumala tiennyt? Kyllä Jumala tiesi, missä hänen veli oli. Mutta hän lähestyi, että hei, että mitä sulle kuuluu? Mitä kuuluu suhteessa sinuun ja sun lähimmäisiin? Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Jeesus sanoi myöhemmin, että näissä kahdessa käskyssä on kaikkein tärkeimmät kysymykset. Ja ne tulee näissä kahdessa kysymyksessä, missä olet, missä on veljesi, on nämä kaksi suurinta käskyä. Eikö vaan? Siinä ne on. Ja Jumala muistuttaa meillä näillä kysymyksillä ja haluaa niin kuin monta kertaa huomaatte, kun tulette evankeliumia, luette Jeesuksesta, niin Jeesus ei vastaa suoraan opetuslapsille, vaan on ihan kuutamolle. Ne ihmettelee, että mistä tuo oikein puhuu tuo meidän rabbi nytte. Ja sitten se vaan, kun ne vastaa jotain, niin Jeesus esittääkin vastakysymyksiä ja laittaa heidät miettimään ja pohtimaan. Monta kertaa, kun me ei saada rukouksiimme vastausta, niin Jumala ikään kuin laittaa meille vastakysymyksiä. Mieti vielä. Rukoile lisää. Kohta mä annan sulle ymmärrystä lisää, kunhan sä saat vähän aikaa pureskella. Tähän kutsutaan nimellä oppiminen, eikö vaan? Minäkin olen ollut aina sellainen ikuinen oppija ja istuin Hilkan suomen kielen tunneilla aikoinaan Toivonlinnassa koululla ja olin hänen oppilaana siellä ja tykkäsin ihan valtavasti. Mun opettaja Hilkka oli aikoinaan. Opetti. Mutta opettaminen on joskus sitä, että ei kerrota aina suoria vastauksia, vaan laitetaan toinen ajattelemaan, eikö totta? Ja tänään mä toivon, että tässä hetkessä meillä on joku ajatus jäänyt mieleen. Nyt mä kysyn sulta yhden kysymyksen, että me päätetään tämä tutkisteluosuus, että minkä asian sinä olet oppinut tästä meidän tämän päivän keskustelusta tai tästä ajan? Mikä on yksi asia semmoinen, minkä sä haluat viedä mukanasi? Yksi asia. Mitä jää? Noniin. Se, että Jumala on rakkaus. Jumala on rakkaus. Mitä muuta? Mitä muuta? Joku asia vai? Mikä on jäänyt mieleen? Niin. Jumala on rakkaus. Miksi mä kysyn tätä? Mä kysyn tätä sen tähden, että tässä sapattisolun ajattelusta on mulla nyt tässä paperillakin, tässä on sellainen paperi, mitä voi täyttää aina itse, kun valmistautuu sitä varten, niin on se, että mitä mä vien kotiin tänne. Miksi mä kysytään tätä kysymystä, on se, että kun sä täältä lähdet, niin sä voit ja soitat jollekin sun ystävälle. Kuka tahansa. Sun tuttu tai ystävä ja soitat, että mä olin tänään semmoisessa raamattupiirissä tai meillä oli semmoinen, ja mä opin siellä tämmöisen asian. Oli niin mielenkiintoinen hetki, että mitä mieltä sinä oot tästä? Ymmärrätkö, mitä mä teen? Mä en mene ja kerro jollekin, että hei, että mä opin tämmöisen asian ja hei, että sun pitää kanssa ajatella samalla tavalla kuin minä. Vaan mä kerron innostuksestani siitä kohtaa, mitä mä oon oppinut ja sitten mä kysyn, mitä mieltä sä olet tästä. Hän voi kertoa oman mielipiteen, mä oon siinä luomassa dialogia, eikö vaan? Jotta mä voisin todistaa jollekin toiselle siitä, mitä mä oon Jumala mulle antanut. Kylvää yhden siemenen, eikä mun tarvi siitä hänelle sen enempää. Mä vaan soitan vaan ystävälleni, joka muutenkin luottaa minuun ja kerro hänelle, että mä kuulin tämmöisen asian, mitä mieltä sä oot tästä asiasta. Hän sanoo mielipiteensä ja sitten voidaan palata myöhemmin asiaa, jos kiinnostaa. Tämä on tapa todistaa. Mä halusin vaan jättää tämän ajatuksen teille, että jos sä haluat todistaa, niin kerro se yksi asia, minkä oot oppinut jollekin kaverille. Ja kerro hänelle. Kiitos.